Loki tuli, niin sitten Se oli tuolla Lokilla suussa. Ja sitten kun Oona käveli, se luuli sitä pelkäksi ravunsakseksi. Sitten kun minä tulin, mä huomasin ja pelästytin sen Lokin pois. Ja sitten kun se rapu lähti kävelee taaksepäin eikä nähnyt mitään, niin mä panin tän purkin sen selän taakse. Ja sitten se ei huomannut, että se ryömi sinne purkkiin. Aika ovella temppu. Siellä se nyt on. Lokit huutelee tuolla, että mitä hittoa, jatketaan huijausta. Nyt se täytyy saada varmaan vähän vettä sitten. Niin. Mut miten me annetaan? No ei se nyt ei tarvitse vettä, kyllä se varmaan vuorokauden pärjää on vettäkin vähän aikaa, se voi ainakin ilman vettä. Oi. Mentikö päästä takaisin uimaan? Ei. Otan kaskinoi siihen. Se on vähän liian pieni syötäväksi vielä. Niin, mutta ehkä se kasvaa. No ei se siellä laatikossa kasva. Mutta jos sitten ihan pieniä paloja leikkaisi, niin sitten ehkä kaikille riittää.